Moro, tää on taas Matsku ja nyt meillä on unboxi nimellä tuttu Nubiboy ja ettei arvaa ikinä mitä. Vanhat Siberiat meni paskaksi, joten me nyt unboxitaan uudet sellaiset kaupan tilalle. Ihan sama. Avataan. Ekana aloitetaan tosta ylhäältä, sitten avataan tuosta alhaalta. Mä kyllä tiedän mitä tää sisältää, koska olen avannut tämän paketin jo ennenkin. Joka ei ole varmaan monelle, jotka ovat channelilta lukenut sieltä infosta, että mitä mulla on ja kaikkea sellaista. Ja nyt otetaan tämmöistä pois ja näytetään vielä teille sitä, mutta kohta katsotaan vielä mitäs muuta täällä boksin pohjalla on. Ohjeet ja tarra. Mä voin näyttää teille tuollaisen toisenkin nyt tässä näin. Tää on vanhasta kulokkeesta. Eli siis ensin mennään vaikka ohjeiden pariin. Vaikka nyt ketään ei varmaan kiinnostakaan vittuakaan. Ihan rehellisesti voin sanoa näin. Joo, turhaa. Jes, 2 tarraa. Mun mielestä toinen on haalempi ja toinen vähän tummempi. Ei sillä väliä. Siinä vähän kuulokkeet, hiirimattoi. Täällä jotain vovi paskaa. Vaikka itse kyllä omistan vovin, jota en pelaa. Sitten manuaali. Miten se liitetään. Mä kyllä osaan tehdä sen. Kaikkea muuta. Tutustutaan tohonkin myöhemmin. Mutta joo, sitten vähän muuta krääsää mitä tuli mukana. Tuollaiset kaapelit, joilla nauhoitetaan ääntä. Sitten avataan tämmönen yksi toinen paketti, missä on enemmän mun mielestä tärkeää kamaa kuin tossa alussa. Siitä tuli myös laukkumuovia. Jee. Kaikkien suosikkia tässä hommassa. Ja nyt itse sitten sen tärkeyden. Tämmönen. Millä toi liitetään siihen. Noin. Sitten itse pääasiaan. Eli näihin. Näin. Ja aloitetaan tästä näin. Mä yritän nyt pitää mahdollisimman paljon tätä kuvalla, kun mä avaan tätä näin, että näkyisi. Ettei jengi sitten rupea valittaa siitä, ettei näy. Miten tää oikein menee? No nyt pitää ottaa kyllä pois kuvasta. No. Nyt saatiin eka. Sitten toista lähdetään selvittämään nyt. Juu. Eikö? Ei. Sekin on. Onko se tähän suuntaan? Jumalauta, nyt kyllä katsotaan. Noin. Nyt on molemmat irti. Nyt sitten otetaan vieläkin jotain paskaa täällä. No. Nyt ei enää mikään paska vielä ottamasta. Näitä. Vielä otetaan tosta. Laitetaan tohon noin ja tosta otetaan tosta noin ja sitten. Nyt saatiin irti nää erittäin hienot kuulokkeet, josta tästä tulee mikki näin. Erittäin hienot ja hyvät. Mun mielestä ainakin tykkään tosi paljon. Tuo on noin, jos jotain kiinnostaa nähdä noin. Mutta tää alkaa olla tässä, se on moro ensi videoon.